Kyllä tämä on tämän rundin tärkein ja rakkain keikka, ehdottomasti. Tuo Anette pääsee päivä päivältä enemmän sisään bändiin. Ja siihen nähden, miten isot saappat on täytettävänä, niin hän on pärjännyt kauhean hyvin. Ainoa vaan mikä tietysti, kaikki on hänelle uutta. Ei voi tietää, minkälaista se tien päällä eläminen on, bussissa nukkuminen, se hirveä häsellys ja kiire koko ajan. Se tuli hänelle vähän shokkina. Me on jouluihminen, me tykkään kauheasti joulusta ja me pystyn sulkemaan jotenkin sen kaupallisen hässäkä siitä ulkopuolelle. Se on ennen kaikkea rauhoittumisen ja semmoisen taian aikaa mulla. Miten vietät oman joulusi? Ihan perheen kesken omassa kämpässä. Hyvin perinteinen joulu. Kaikki joulukliseet käydään läpi saunasta ruokia ja lahjoihin. Tapasitte äsken Nightwishin, paitsi ei ollut Anette mukana. Miltä se tuntui? Jännitti ihan hirveästi. Pelottaa. Niin, minunkin jännitti ihan kauheasti, mutta niin. Tuossa Tuomas Holopainen kysyi teiltä, että mikä siinä oikein jännitti? No myö päästään tappaa bändi, jota me ollaan aina tykätty ihan kauheasti sitä. Silleen. Niin se on varmaan, kun siitä bändistä tykkää niin paljon, ne tekee niin upeita musiikkia, niin se on se, mikä sinne jännittää.